Oikein hyvää huomenta täältä Teijan tuvalta. Tänäkin aamuna sai tehdä aamutoimet Taivaanvuohen säestyksellä ja iltatoimet saa sitten tehdä seuratessa Lehtokurpan hauskaa iltalentotyyliä. Sillähän on mielenkiintoinen, tosi hauska ääni. Ja käsittääkseni ainakin asiantuntijat väittää, niin lentoreitti on miltei asteellaan aina sama, ainakin näin keväisin. Ja mietin tässä, että mä olisin voinut tietysti poistaa nuo ensimmäiset videot ja sitten yrittää tehdä tästä ensimmäisestä videosta niin sanotusti parhaan mahdollisen vedoksen, mutta sitten mä mietin, että kun tämä meidän yhteiskunta on eittämättä ajautunut semmoiseen pisteeseen, että täydellisyyden tavoittelu, olisiko saavuttanut sitten jo sen maksimaalisen pisteensä. Eli inhimillisyys ja suvaitsevaisuus alkaa olla semmoisia vanhan ajan ominaisuuksia ja virheitä ei saisi tehdä. Ja ainakin siltä näyttäisi, että virheitä ei sitten ainakaan haluta korjata. Mutta kun ne virheet on inhimillisiä ja jos virheitä ei korjata yhteiskunnallisesti, niin siitä ei koskaan seuraa mitään hyvää. Et jospa tämä Suomi tänään -kanava olisi semmoinen maalaisjärjen puolesta puhuja. Ja varmaankin ensimmäisenä haastateltavana ja vieraana on juuri sellainen henkilö, joka tykkää puhua maalaisjärjestä, erityisesti maatalouden näkökulmasta. Eli maatalouden puolesta puhuja ja asiantuntijaksi hänet voi kutsua, sillä hänellä on pitkä kokemus, tietotaito ja asiantuntijuus siitä, miten maatalous on ajettu tähän pisteeseen, missä se on tänä päivänä. Tervetuloa mukaan. Toivottavasti löytyy jokaiselle jotakin tältä kanavalta en todellakaan aio editoida. Näillä mennään. Ei muuta kuin eteenpäin.